Saa! Mitä sä Markku mopoauton liikenteessä lähet? No, oma auto meni paskaksi, niin kävin tuossa koulun pihalla. Siinä oli tämmönen mopoauto, niin mun piti paskoa ikkuna, niin sen takia tässä ei oo ikkunaa nyt. Niin mihin me ollaan menos nyt? Kai sä nyt viime kerran muista mihin mä olin menossa. Mä oon taas menossa sin kaverille. Jaa. No mä vien sut sen kaverille. Ei se kyllä jumalauta täällä päin asuu. Niin missä suunnassa se nyt asuuka? No ei nu ainakaan täällä päin. Ha? Mihin me mennään sit? Et sä muista? Suulin lähellä. Ei Suulin lähellä. Mä vedän U-käännöksen tässä nyt. Hei helvetti, meni siilin päältä äsken. Sori, et sä voi ottaa mun sitteen. Helvetin hyvin. Hei, et sä nyt voi ottaa. Ei käy. Tulpa kiinni! No, onko sä nämä saat takas? Ei mun kalliit juomat, ostin just viimeisiä rahoja. Kato, ihminen tuolla. Moro! Mikä sun nimi on? Kimmo. Kimmo. Saatanan tyhmä nimi sullakin. No en mä nyt tiedä tykkää kukaan noista hiuksistakaan. Saatana! Tuu mun sisään! Onko se ihan terve? Ha? Onko se ihan terve? Juu. Saatana! Niin seuraavasta vasemmalla vai? Eikö oikealla? Ei. Mistit? Ha? Tiedätkö missä suuli on? Mikä helvetin suuli? Ja sulla on tämmöstäkin täällä vai? Mun rahaa. Kuitenkin sä juolata mun moloa vai? Helvetin homo! Missä se suullinen olika? Tuo keskustallahan se oli. Heräsit sä? No mitä sä muuten teet työksessä? Mä oon tuolla Satakunnan metsureissa, kaadan mettää Satakunnan tuolta keskustasta. Mitä itse teet? Mä oon Kikola. Anteeksi, mikä? Mieshuora. Miten tähän sun työhön sit liittyy? No, ihan tämmönen peruspäivä, niin lämmittely ihan kuuluu vaahtosammuttimet ja tämmöset, mut loppujen lopuksi siellä perseessä on ihan toimisto tuolla ja kaikkia tämmösiä. Liukasta mä käytän 2 tahtia öljyä. Mä jätän sut tähän seuraavalle pussipysäkille. Mä jääks enää pitää sua kyydi, kun sä oot noin saatanan rumaan näköinenkin. Mehän tultiin täällä. Sä hait mut just täällä. No niin. Mutta en mä sua enää kyydsit, kun sä oot tommonen. Mitä mä oon väärin tehnyt? No et periaatteessa mitään, mut ruppee vaan vituuttamaan sun naamas pikkuhiljaa. Mut rahat jää mulle silti. Se tekis 300 pyöristettyn. Ei mulla mitään rahaa oo. Me sovittiin, että mä en maksa mitään.